Oikein hyvää päivää ja tervetuloa tänne Lahden hiihtoseuran Alppijaoston Messilä-studiolle. Tänä vuonnahan Lahden hiihtoseuran alppijuniorit ottivat tuolta SM-kilpailusta oikein mitalisateen ja niinpä me ollaankin kutsuttu tänne Messilä-studiolle nyt sitten meidän alppijunioreita ja lähdetään tässä heti katsomaan, että ketäs meitä on täällä paikalla. Aloitetaan siitä, kerrotko nimesi ja ikäsi? Joel Tamminen on 13-vuotias. Miila Kankaanmäki, 13-vuotias. Isla Kiuru, 14-vuotias. Hyvä. Ja sitten jos käydään vielä läpi niitä tuloksia ja niin kuin SM-kilpailuista tai mistä nyt sitten haluatte sanoa, niin mitäs oli vaikka Joel parhaat tulokset viime kaudelta? Tuli se SM-hopeat oli Leviltä ja sitten oli Pujottilasta oli SM4. Okei, no niin. Sitten sieltä No, Miila. 3 SM-mitallia ja pronssi tuli syöksystä ja hopea tuli suurpujottelusta ja paripuikasta tuli kulta. Niin sul tulikin siellä sitten useampia eri lajeja tai useimmista eri lajeista mitaleita, niin missä lajissa koet itse olevasi paras? No varmaan syöksyssä tai sitten suurpujottelussa. Okei. No entä sitten Isla? No mulla tuli SM suurpuikasta 10 ja sitten puikasta SM7. Okei. Ja mites sullakin sitten eri lajeja, niin miltä noista Suomen harjoitusrinteistä tuntuu, kun katsoo vertaa eri rinteitä, niin mitkä sinun mielestä on parhaita rinteitä harjoitella? No mä tykkään eniten varmaan Levin vestistä. Siellä on kiva laskea puikkaa ja suurpuikkaa enimmäkseen, myös muitakin lajeja. Mikäs siitä vestin rinteestä tekee sun suosikin? No kun se on niinku jyrkkä, mutta ei niinku liian jyrkkä ja sitten se on niinku vähän loiva, se on vähän kaikenlaista. No niin. Ja Joelilla siellä oli syöksyä ja suurpujottelua. Mites syöksyrinteestä, jos puhutaan, niin mikä sinun mielestä on parempi, tai jos Leviä ja Yllästä vaikka nyt vertaa, kun siellä nämä kilpailut oli, niin kumpi sun mielestä syöksyyn on parempi? Syöksy on parempi Ylläs, kun siellä on pidemmät rinteet ja siellä saa niinku enemmän irti siitä lajista. Kyllä. Hyvä. Ja nyt sitten kun menestystä näissä kilpailuissa on tullut näin hyvä, niin oletteko miettinyt, että onko tässä tapahtunut, oletteko te lisännyt harjoittelua, kun on tullut hyvää menestystä vai mistä johtuu tämmöinen, että on ollut menestystä vähän enemmän? Mitäs Miila tähän sanoo? No, on alkanut keskittyä enemmän niinku semmoisiin harjoituksiin ja missä on niinku itsellä kehitettävää, että sitten tulisi kehitettyä myös niitä, ettei vaan niinku harjoita niitä, missä on hyvä, vaan että sitten niinku tulisi nimenomaan just parempi siitä, mitä tekee, kun tekee vähän kaikenlaista ja harjoittaa just niitä asioita, missä ei ole niinkään hyvä. Onko teillä, jos Isla niin vastaa samaan, että onko ollut enemmän harjoituspäiviä tai lumipäiviä tai niin kuin harjoitusmääriä nyt sitten tänä vuonna? No joo, viime kaudella on ollut kyllä enemmän laskupäiviä ja sitten harjoituspäiviä myös. Hyvä. No miten sitten kun te harjoittelette niin kuin ryhmissä aina, koska tietysti yksin on varmaan vähän vaikeakin, niin onko se, niin kuin se joukkue aina sama vai vaihteleeko se? Onko joskus jotain muita seuroja esimerkiksi paikalla, jos vaikka jolle? Jos niinku tulee kisoja, niin siellä on yleensä jotain muita seuroja vaikka samoissa treeneissä, niin siitä pystyy vertailemaan toisia itteensä ja sitten se voi parantaa itseä. Kyllä. Ja onko näissä aina sitten niin kuin, vaikkapa kellot, millä otetaan aikaa, että pystyy sitä vertailua tekemään? On niinku treeneissä kelloja, mutta ei aina. Ja sitten kun on just seuran yhteisiä treenejä, niin niissä on aika harvoin niinku noita kelloja, millä ottaa aikaa, kun sitten on taas niin paljon laskijoita. Mutta sitten ehkä tekniikalta voi niinku vertailla
itteensä muihin, mutta aina se ei ole kyllä välttämättä kannattavaa, että sitten ei tule niinku semmoinen huono fiilis, että mä en nyt osaa ja sitten itsevarmuus lähtee, mutta kyllä mä myönnän, että itsekin teen sitä, että katsoisi muiden laskuja ja sitten näkee oman videolta, niin sitten vertailee vähän niitä laskutekniikoita. Niin, siellä otetaan videollekin sitten näitä laskuja ja kilpailuissa näkee videolta, niin miltä se näyttää sieltä, kun itse katsoo sitä omaa laskua? No kyllä se on vähän silleen, että harmittaa, että kun itse en ole ainakaan yhtä hyvä kuin osa, niin sitten alkaa vähän siinä itsevarmuus kyllä niin kuin katoamaan, kun katsoo niitä videoita, mutta jos välillä kyllä se on ihan se on kannattavaa katsoa videoita, niin näkee paljon paremmin, mitä niin kuin, esim. Niin kuin, yleensä sä niin kuin itse näe, miten sä lasket. Kyllä. No hyvä. Sitten siirrytään vähän katsomaan sitä ensi kautta tai tulevaa kautta, kun nyt te olette kaikki siirtymässä tähän seuraavaan ylempään sarjaan, U16-sarjaan, niin tuleeko se nyt muuttamaan jotenkin teidän harjoittelua sitten, jos vaikka Miila aloittaa siitä? No ei silleen niinku, harjoittelua ei tule muuttamaan se, että vaihtaa sarjaa, mutta ehkä just niinku, mä koen itse niinku, tai niinku, pyrin vähän muokkaamaan mun niinku, ajattelutapaa harjoittamisesta ja että mitä kannattaa tehdä. Ja silleen, että niinku, huomaa vaikka viime kauden ja tämän kauden eroja niinku, omassa ajattelussa niinku, treenissä ja sille, että mitä kannattaa kehittää ja sitten, että mitkä on sille hyviä, niin jatkaa niidenkin kehittämistä, mutta ei silleen niinku, se treenaaminen ei sillänsä niinku, että niinku, hurjasti muutu ensi kaudella. Mitä Isla luulet, tuleeko harjoittelu kovenemaan? No kyllä mä uskon, että alkaa niin kuin kovenemaan, että yritän ainakin itse alkaa enemmän panostaa siihen, että saa niin kuin, että ei ala laiskottelemaan, vaan yrittää vaan treenata, niin sillä se kyllä edistyy. Hyvä. Sitten käydään vähän tavoitteita, niin mitäs Joel, minkälaisilla tavoitteilla ensi kauteen? No kyllä se top 10 olisi ihan hyvä siinä luultavasti mandaattomassa kopissa, mikä tulee, niin top 10 olisi aika hyvä. Mitäs Miilalla? No top 6 olisi mun niinku tavoite, että pääsisi joka kisassa siihen ja sitten SM-mitallit on kyllä, että vähintään yksi SM-mitalli, jos ensi kaudella tulisi, niin sitten on suurin piirtein tavoitteet täynnä. Hyvä, ja vielä Islalta tavoitteita. No mun tavoitteet on myös siihen top 15 ja top 10 ja sitten pysyä mandaattomin niin kuin pisteissä top 15. No niin, siinähän kuulostaa ihan niin kuin tavoitteelliselta treenaamiselta. Onko muuten jo tiedossa, että milloin kausi alkaa tai milloin on ensimmäiset lumitreenit? Jos vaikka sieltä Miila aloittaa ja sitten otetaan Jolle tästä. No varmaan tuossa lokakuun alussa niin Levillä sitten heti kun rinne aukeaa, niin luultavasti sinne lähden heti silloin avauspäivänä jo laskemaan. Okei, ja sitten Joel. En ole yhtään varma. No kesäkausi on, mutta laskukausi en ole mitään varma. Entäs Isla? No mäkään ole ihan varma mun niin kuin laskukaudesta vielä, että se tulee sitten yllätyksenä. No niin. Entäs sitten, onko aikomuksena harjoitella alppihiidon lisäksi myös muita lajeja? Miten Isla? No mä ajattelin nyt kesällä alkaa enemmän golfaamaan ja varmaan niin kuin lenkkeilemään, juoksemaan. Mites, onko tämmöinen näitä yläkouluryhmiä tai yläkoululeirejä mahdollisesti tiedossa? Miila? On luultavasti ensi kaudella niin valtakunnallisia yläkoululeirejä ja varmaan osalle meidänkin. Hyvä. Entäs sitten Joel, mites vietät vapaa-aikaa silloin, kun et laske tai et ole koulussa, niin mitä silloin teet? Treenaan ja vähän lepään. Joo, eli siitä sitten se muodostuu. Kuitenkin pitää muistaa levätäkin vähän. Joo, oikeastaan tässä oli nyt sitten tähän kohtaan nämä kysymykset. Kiitoksia teille. Ja meillähän on sitten Lahden hiihtoseuran Alppiaaston Messilä-studiolla nyt muitakin haastateltavia, joten palataan tänne hetken kuluttua.
Tämä on Lahden hiihtoseuran Messilä studio. Tervetuloa mukaan. Ja tervetuloa myös Lahden hiihtoseuran Alppi juniorit. Ja ketäs meitä on täällä? Kerrotko nimesi ja ikäsi? Mä oon Laura Silvast ja mä oon 16-vuotias. Joonas Tamminen ja mä oon 16-vuotias. Jere Paavola ja mä oon 14-vuotias. Hyvä. Ja sitten käydään näitä viime kauden menestyksiä läpi. Meillä olikin Lahden hiihtoseuralla oikein huikea mitalisade tässä SM-kilpailussa, niin kävisikö siitä Laura vaikka, että minkälaisia tuloksia sulle jäi mieleen? No, mulla oli se SG:n pronssi ja sitten DH:n pronssi myös. Ja Super G on SG, eikö niin? Joo, kyllä. Hyvä näin. Ja kumpis niistä omasta mielestäsi oli parempi tulos? No ehkä silleen, jos miettii niitä laskuja, niin se syöksy eli DH oli vähän ehkä parempi. No niin, hyvä. Ja sitten mitäs Joonaksella jäi mieleen? Joo, no mähän olin siis Super G SM2 ja sen lisäksi mä olin 4 kertaa 4 SM-kisoissa, pujottelus, suurpujottelus, alppiyhdistys ja syöksys. No niin, laajalta rintamalta sielläkin menestystä. Mites toi Mandatum Cup, tuliko siinä onnistumisia? Siinä tuli onnistumisia eri osakilpailuissa ja mä olin kokonaiskapin 4. No niin, hienoa. Sitten Jere, mitäs Jerellä? No ei ollut mitenkään mitalleja, mutta nuorempana vielä ja muutenkin niin vähän vähemmän laskeneena, niin siinä oli paras sija puikasta 8 ja muutenkin oli ihan kelpo sijoja. Vauhtilajeissa en ollut, mutta ihan tyytyväinen itse omista laskuista ja meni hyvin. Entä sitten tuliko jostain muusta lajista mahdollisesti tältä vuodelta menestystä? No siis olihan meillä tässä vähän spesiaalimpi. Olin tässä just viime viikonloppuna SM-maastojuoksuissa Kotkassa joukkuekilpailusta olin hopealla. En nyt ihan itse ehkä siinä sitten tärkeimpänä vähän kutsuttuna mukaan, mutta kuitenkin lasketaanhan sekin. No kaikki mitalethan sitä lasketaan, että sehän on aina näin ja näin hyvä, että on joukkuekilpailujakin mukana, vaikka sinänsä yksilölajeja nyt sekä yleisurheilu että alppihiihto. No mites tuliko nyt sitten ihan vielä, jos vielä, niin tuliko jotain voittojakin? Oliko loppukaudesta Leitnerissä menestystä? Joo, siellä Himos Leitnerissä, niin siellä oli suurpuikka ja sitten Super G, niin siinä tuli molemmissa voitto. Entä Joonas, pääsikö kristallipallon nostamiseen? Joo, kristallipallon nousi. Mä olin GSS-voitin ja syöksyskin mä olin podiumilla. Että. Hienoa, hyvä niin. Sitten käydään vähän näitä kilpailuihin liittyviä muita kysymyksiä tässä. Onko nuo kilpakumppanit nyt pysynyt? Te olette kuitenkin muutaman vuoden tässä jo laskenut, niin onko ne pysynyt samana vai onko sinne kärkipäähän tullut uusia kilpakumppaneita? Mites Laura? No on ne aika silleen pysynyt ehkä samoina. Tai silleen, totta kai siellä on uusiakin tullut silleen, mutta tai ehkä ne on pysynyt silleen aika samoina. Ne on ehkä vähän vaihtunut silleen ne sijatain kisoissa, mutta aika lailla samoina. Mites siellä Joonaksella oli? Onko samat kaverit aina podiumilla vai onko tullut uusia? No toki vähän vuodesta vaihdelle, että melkein aina tulee vähän erilainen podiumi, mutta about samana pysyy. Joo. Mites sitten, jos otetaan Jerelle jo seuraava kysymys, eli minkälainen maku jäi viime kaudesta nyt yleensä, että oliko se semmoinen onnistunut vai jäikö vielä toivomisen varaa tai tämmöistä niin kuin tavoitteita jatkoonkin? No olihan se siis pääosin kokonaisuutena oli tosi hyvä kausi. Kehityin ainakin loppukaudesta paljon. Alkukausi olisi ehkä vähän parempi, mutta kyllä se niin kuin tosi hyvä oli kokonaisuutena. Ja toivottavasti nyt pysyy samanlaisena ensi kautenakin. Mites Joonas, olisitko halunnut määrällisesti harjoitella enemmän viime talvena? No olisi voinut ehkä tulla enemmän talvilaskupäiviä, ehkä enemmän sinne keskitalveen. Ehkä semmoista tekniikkalaskemista enemmän, mutta kaikin puolin oikeastaan aika hyvä tämmöinen treeni ollut viime kaudella. Ja nyt tulevallekin kaudelle on niin kuin tulossa hyvän näköinen suunnitelma. No mites Laura, oliko harjoituksessa aina mukavaa vai alkoiko jo puuduttamaan jossain vaiheessa?
No totta kai se silleen, kun tulee paljon laskuja ja sitten jos aina ei ihan onnistu silleen, miten haluaisi, niin kyllä se alkaa aina vähän puuduttamaan tai ärsyttämään, mutta kyllä siellä oli niitä hyviäkin laskuja ja hyviä päiviä. Entä selvisittekö, jos kaikilta otetaan vastaus, niin selvisittekö ilman kolhuja tai loukkaantumisia koko talven? Joo, selvisin ilman isompia mitään loukkaantumisia. Joo, no, alkukaudesta mulla meinasi vähän olla selkä kipeä, mutta se sitten selvisi sillä, että vähän jumppasi sitä selkää ja antoi se olla rauhempana. Sitten muuta sen lisäksi ei ollut. No mulla ei tule yhtäkään mieleen isompaa kaatumista eikä mitään muuta vaivaa. No niin, hyvä. Sitten on tämä kausi sillä lailla saatu ehjästi pakettiin ja tässä nyt käydään sitten vähän seuraavaa kautta eli tulevaa ja tässä oli nyt niin, että on ilmeisesti Laurakin siirtymässä Alppi-lukioon, pitääkö paikkaansa? Joo, Tahkolle. Okei. Tuoko se jotain muutoksia, tiedätkö jo harjoitteluun? No joo, ainakin niin kuin treenimäärät silleen lisääntyy kuitenkin ja sitten tulee enemmän just niitä laskupäiviä siellä alkukaudestakin jo ja niin. Ja Joonaksella oli minkälaisia suunnitelmia harjoittelun osalta ensi talvelle? Joo, no mäkin siirryn siihen Tahkolle Alppikouluun, niin mullakin kasvaa noita treenimäärät sit huomattavasti, että se on oikein hyvä sitten, kun Fissiin siirtyy, niin sitä kyllä tarvii sitä treeniä sitten. Entä Jere? Jerelle ei vielä lukioala, mutta yläkoulun 9, niin oliko suunniteltu jotain? No siis treenimäärät nyt tietty kasvaa ja menen nyt tällä tiedolla Rukan 9-tiimiin. Siellä harjoittelen kaiken lisäksi. Vähän varmaan käyn vielä, siis LHS:ssä pari leiriä saatan käydä ja muutenkin Messilässä ihan varmana, mutta se on suunnilleen sama, ei mitenkään suuria muutoksia. No, tämä on tietysti aika kaukana tämä Tahkokin nyt, jos kotota ajattelee koulunkäyntiin, niin jännittääkö lähteä monen 100 kilometrin päähän kouluun? No kyllä se silleen vähän jännittää, mutta niin, kyllä se varmaan siitä sitten, kun sinne menee, niin ei varmaan ole niin paha kuitenkaan. Mites Joonas, mikä on tärkeintä nyt, mitä siellä sitten ensi kaudella niin kuin sen Alppihiidon eteen pitäisi sun mielestä tehdä? No se taso kasvaa nyt huomattavasti, kun tuohon Fissiin menee, niin ehkä se, että oppii laskea kuluneen radoilla ja niillä sitten pärjäämään ja nostamaan sitä tasoa. Hyvä. Sitten otetaan kaikilta seuraava kysymys, jos sieltä Jere aloittaa, että kun alppihiihto on kuitenkin välineurheilua, aika paljonkin sellaista, niin onko ensi kaudelle kaikki välineet hankittu? No ei ole kyllä niin kuin pidemmälle ajateltuna, mutta aloitan ainakin noilla naisten suksilla, mitä mä tällä kaudella laskin. Mutta veikkaan, että sitten loppukaudesta ja sieltä eteenpäin niin rupeaa siirtyminen sitten miesten suksiin, ainakin kokeilen. Mites Joonas? Joo, no mä siirryn Fissiin, niin mä lasken heti miesten suksella, että vielä on joissain lajeissa semmoista, että vähän pitää tutuilta kysyä, voisiko niinku saada käytettyä suksia, joka olisi vähän löysempi kuin uusi suksi. Muuten aika lailla joo. Pysyttekö samoissa merkeissä, missä olette tähän asti, millä olette laskenut? Siis onko samanmerkkiset sukset tulossa? Näillä näkymin joo. Okei. Otetaan Jereltä. Ihan sama mullekin, että Joo. näillä samoilla lähdetään. Entä sitten Lauran kalusto? No siis mä oon tämän kauden laskenut niillä naisten puikilla, niin ne ainakin pysyy ja sitten noi naisten suurpuikat tulee myös sitten ensi kaudelle käyttöön ja joo, pysyy samana merkki. Entä sitten niin kuin tämä lajiharjoittelupainotus ensi vuodelle, tuleeko pysymään samanlaisena vai alatteko keskittymään johonkin tiettyyn lajiin, jos vaikka Joonas aloittaa, että tuleeko samantapaisesti vai keskitytäänkö johonkin tiettyyn puikkaan, suurpuikkaan, syöksyyn? No varmasti pysyy aika samanlaisena tekniikkalajeissa painotus, että ei se nyt junnuvuosinakaan hirveästi ole eronnut, että tekniikkalajeja on laskettu enemmän ja vauhtilajeja ei niinkään paljon treeneissä, että jos pääsee laskemaan vauhtilajeja, niin kyllä niitäkin varmasti treenaa, mutta eniten tekniikkalajeja. Pitäisikö laskea enemmän syöksyä? No, mä itse tykkään just syöksystä, niin olisihan se kiva, mutta niin, ehkä se pysyy aika lailla samana, että niitä tekniikkalajeja sitten enemmän kuitenkin. Niin, meillä on kuitenkin se Elian Lehtonen ja siellä taitaa olla top 25, niin että saadaan lisää sinne kavereita, niin
reeniähän sitä tarvitaan. Mites meinaako Jere kilpailla vielä muissakin lajeissa, eli lähinnä tähän juoksuviittaus, että jatkatko yleisurheilua myös kilpailuurheilutasolla? No, en mä vielä nyt ihan alkukaudesta ainakaan lähde, mutta johonkin pienempiin kisoihin ja enemmän kyllä itse on kuitenkin semmoinen nopeus, räjähtävyystyyppinen, tykkään siitä paljon enemmän, niin sitä kuitenkin ja tietty on nyt pari vuotta tässä aktiivisesti frisbeegolfiakin pelannut, niin sielläkin käyn kisoissa ensi kaudella ja tällaista. Jatkaako Joonas, tai onko muita kilpailulajeja mielessä kuin alppihiihto? Ei ole, mutta kesäisin mä tykkään pelata tennistä. Hyvä. Ja vielä Laura, oliko voimistelua jossain vaiheessa ollut ohjelmassa, onko vielä? No, mulla on ollut nyt niin kuin voimistelua tässä. Mulla on ollut molemmat lajit silleen ihan niin kuin aktiivisesti. Mä oon kisannut niissä tähän asti, niin mä käyn varmaan nyt tänä keväänä vielä jossain noissa voimistelukisoissa niin kuin kesän alussa. Ja sitten se varmaan niin kuin siitä jää. Tai ehkä mä kesällä vielä saatan käydä niin kuin treeneissä, mutta en mä sitten varmaan enää kisaamaan lähde. Kun mä lähden sen tahkolle, niin sitten se ei oikein toimi. No niin, mutta kuten huomataan, niin monipuolista urheilua, sitähän se vaatii, jotta sitten alppihiihdossakin voi pärjätä. Nyt sitten saatiin plusryhmän urheilijoita, Lahden hiihtoseuran plusryhmän urheilijat haastateltua ja tämän jälkeen tässä pidetään nyt pieni tauko ja palataan sitten Lahden hiihtoseuran Messilä-studiolle tuota pikaa. Tämä on Messilä-studio. Tervetuloa takaisin. Ja nyt meillä on esittelyssä tässä Lahden hiihtoseuran alppijaoston plussaryhmä. Ja nyt me otetaankin tässä oikein viime kaudelle oikein kunnon tuuletuksen, joten plusryhmä, olkaa hyvä. Kiitoksia ja kiitos myös vierailusta. Oli todella hienoa, että pääsitte paikalle ja nythän me lähdetään sitten tästä valmistautumaan ensi kauteen. Kiitos vielä tästä. Nähdään ensi kerralla. Moikka moi.